Ylikissan siunausta, ystävä. Minä olen professori Svartkatten. Tervetuloa mukaan todellisen totuuden virtuaalikävelylle. Kyseessä on lyhyt esittelykierros Oulun salatusta historiasta, josta he eivät halua sinun tietävän. Erikoisasiantuntijamme ovat valinneet 6 tarkastelukohdetta, joiden kautta pyrimme tiivistelmämuotoisesti lisäämään ymmärrystä muinaisten oululaisten elämästä ja heidän kulttuurinsa vaikutuksista nykymaailmaan. Joten, oletko valmis pörhistämään mielesi? Pum! Jatketaan! Tämänkertainen kohteemme todellisen totuuden virtuaalikävelyllä on Tietomaan torni. Useimmille meistä Tietomaa ja sen torni ovat tulleet tutuksi lähinnä 15 euron hintaisena koko perheen viihteenä, mutta tämäkään ei luonnollisesti ole koko totuus. Ilmeisesti se on ollut oman teknologiamme rajat ylittävä hissi, jolla muinaiset oululaiset ja heidän johtajansa, ylikissat, matkustivat maan alle. Tekemämme tutkimuksen mukaan Tietomaan torniksi väitetty rakennelma on todellisuudessa ollut muinaisessa ja oululaisessa yhteiskunnassa eräänlainen portaali. Sama tutkimus paljasti maan olevan todellisuudessa ontto ja täynnä vieraan kulttuurin ihmeitä. Toisin sanoen vähän kuin eräänlainen jumalainen säästöpossu tai säästövirtahepo, jollaisia osuuspankki aikoinaan lapsiasiakkailleen jakoi. Mutta niin, Tietomaan alaisella alueella on ollut muinaisille oululaisille aivan erityinen merkitys. Ja toisin kuin OP:n säästövirtahepo, se on vielä aivan hiljattain ollut aktiivinen ja käytössä. Muinaisoululaiset vaikuttivat olevan sitä mieltä, että inhimillinen lämpö ja kosketus johtavat lopulta aina vain kärsimykseen ja kipuun. Ja meillä onkin nykyisin syytä olettaa, että heidän ruumiillisessa olemuksessaan yhdistyivät orgaaninen aines ja teknologia. Synteesi, joka oli jotain osiaan suurempaa, transhumanistinen lihan ja metallin yhtymä. Mutta niin. Niin hienolta kuin viljelty humanoidi konseptina kuulostaakin, valitettava fakta on, että tämänkaltaiset innovaatiot olivat osaltaan johtamassa muinaista kulttuuria kohti tuhoa. Yhdistelmä kylmää järkeä ja heikkoa lihaa, vaikka se ylittikin monelta osin nykyoululaisten villeimmätkin unelmat tieteen saralla, johti heitä myös kohti totaalista moraalista rappiota. Keräämiemme todisteiden perusteella muinaisten oululaisten yritykset yhdistää konetta ja lihaa olivat usein epäonnistuneita ja kauhistuttavia. Ja mikä todistusaineisto ja tutkimus, te kysyitte, te epäuskoiset? No, vastaus on lyhyt ja ytimekäs. Todistusaineisto pohjaa suurelta osin tutkivan toimittajamme itse kuvaamaan materiaaliin, jossa näkyvät edelleen toiminnassa olevat tutkimuslaitokset ja muukalaisviljelmät. Tutkiva toimittajamme katosi mystisissä olosuhteissa, mutta hänen jälkeensä jättämä videomateriaali on näiltä osin täysin aukotonta. Ripaus kaikista todistusaineistoista, mitä tutkimusryhmämme on kerännyt viimeisen 50 vuoden aikana. Tällä hetkellä Tietomaa on remontissa uudisrakentamisen vuoksi, mutta todellisia syitähän voimme tietysti vain arvailla. Tutkimusryhmämme pitää kuitenkin todennäköisimpänä vaihtoehtona, että kivisydämen suuri taistelu 2012-2015 on edelleen jatkunut maan alla ja näin ollen myös Tietomaan alaisissa tiloissa. Ja Suomen armeija yrittää Oulun kunnanvaltuuston suosiollisella avustuksella edelleen siivota jälkiä valtaväestön katseilta. Minä olen professori Svartkatten. Kiitos, että seurasit meitä totuuteen. Kiitos, että uskallat.
ylikissan siunausta.